No niin, hyvää iltaa ja tervetuloa tähän Järjen ääni ry maaliskuun live-lähetykseen. Ja mun nimi on Miikka Korhonen ja mä toimin tänään lähetyksen juontajana. Tänään keskustellaan kuolleisuudesta Suomessa ja tarkoituksena on käynnistää keskustelu ylikuolleisuudesta tai siihen liittyvästä aihepiiristä yleisemmällä tasolla. Ja nyt tässä on huomattu, että alkuvuonna julkisuudessa on ollut jonkun verran juttua kuolleisuuden kasvusta tai ylikuolleisuudesta ja mekin ollaan saatu aiheesta paljon yhteydenottoa ja ollaan sitten tilastoryhmää kanssa tehty alustavaa työtä sen aiheen parissa. Ja tänään meillä on asiantuntijana yhdistyksen puheenjohtaja, lääketieteen tohtori Mats Rönnbäck ja sitten yhdistyksen tilastoryhmän vetäjä Teemu Laakso. Ja Teemulla on 20 vuoden kokemus tiedolla johtamisesta ja datan parissa työskentelystä. Ja tervetuloa Teemu ja Mats. Joo, ja sitten vielä yleisiä juttuja tässä jäsenille ja voitte osallistua tosiaan tuohon keskusteluun laittamalla chattiin kysymyksiä ja kommentteja ja niihin sitten on varattu lähetyksen loppuvaiheessa aikaa ja vastaillaan niihin, mihin osataan. Tai semmoinen vielä, että tämä lähetys on tosiaan, sitten tehdään koosteeksi ja se on katsottavissa myöhemmin YouTubesta ja siitä tehdään sitten vielä erillinen tiedote, että milloin se on saatavilla. Ja mutta pidemmittä puhetta, niin mennään aiheen kimppuun ja voisi antaa puheenvuoroa sitten Matsille tästä seuraavaksi. Hyvää iltaa kaikille ja tämä ylikuolleisuushan on ollut nyt tapetilla viime aikoina, tai ensimmäiset havainnothan tehtiin jo viime vuoden puolella ja ollaan tässä raportoitu uutisissa ja mediassa siitä, että Suomessa ja monessa muissakin maissa on ollut niin sanottua ylikuolleisuutta, varsinkin viime syksyn aikana ja myös tässä vuodenvaihteen jälkeen. Mä annan sen sanan eteenpäin Teemulle, joka voisi kertoa vähän sitä, että mikä tämä ylikuolleisuus nyt oikein on. Joo, kiitoksia Mats. Joo, tässähän täytyy olla aika tarkkana terminologiasta, että mitä mikäkin tarkoittaa. Ja silloin kun puhutaan ylikuolleisuudesta, niin sehän on jotakin, mikä on yli sen normaalin. Ja silloin meidän täytyy määrittää, että mikä meillä on se normaali kuolleisuuden taso ja tyypillisesti tämä on nyt sitten joku matemaattinen malli, mikä rakennetaan aikaisempien vuosien perusteella siitä aikaisempien vuosien datasta, että kuinka paljon ihmisiä kuolee ja milloin he kuolee. Nythän meillä on tässä keskustelussa ylikuolleisuutta, siitä on tehty aika niin kuin raflaaviakin tarinoita tässä niin kuin eri vuosina ja niissä on niin kuin minun mielestä huomattavissa, että se normaalikuolleisuus ei aina ole ihan neutraalisti esitetty, vaan kun me esitetään normaalikuolleisuus matalana, niin sitten helposti saadaan se ylikuolleisuus ihan normaalinakin vuotena sieltä esille. Että näissä pitää olla tarkkoina. Mitäs muita käsitteitä tuossa sitten on, mitä huomioida, että ylikuolleisuus tai kuolleisuuden nousu ja siihen niin liittyvää, niin mitä muuta? Ylikuolleisuus on ehkä se kaikkein eniten ollut tässä nyt tapetilla. Sitten toinen on tämä ihan niin kuin kuolleisuus, että mitä kuolleisuus tarkoittaa. Kuolleisuushan ei tarkoita absoluuttisia kuolemien määriä, vaan se on suhteutettu väestön määrään. Eli silloin kun me puhutaan kuolleisuudesta, niin me voidaan verrata vaikkapa nyt Suomea ja Ruotsia, koska se on se suhdeluku. Mutta silloin jos puhutaan absoluuttisten kuolemien määrästä, niin silloinhan meillä on niin kuin ihan eri suuruinen se luku eri maissa, koska väestön määrä on eri. Ja tähän nyt voisin niin kuin hyvän esimerkin, miten tälläkin voidaan kikkailla, niin lehdistössä oli sellainen uutinen, että silloin kun Ruotsissa puhuttiin, että siellä on koronakatastrofi 2020 vuoden niin kuin lopulla, niin oli uutinen, että Ruotsissa kuolee nyt enemmän ihmisiä sitten suurimpien nälkävuosien. Ja sehän näytti tietysti kauhealta, mutta sitten kun sä katsoit sen ja tajusit, että no niin, mutta kun Ruotsin väestö on nyt suurempi kuin ikinä ennen, niin silloinhan siellä kuoleekin enemmän ihmisiä kuin ikinä ennen. Mutta sitten kun katsottiin kuolleisuutta, niin se oli itse asiassa matalampi kuin Suomessa.
Että näissä pitää olla tarkkoja näissä terminologioissa, että me käsitellään niitä oikein. Sieltä tulee mieleen just se sama aikakausi, kun uutisoitiin, että Ruotsissa on tällainen ennätyskuolleisuus, meneillään kuolee ennätys paljon ihmisiä. Sitten jos katsoi niitä kuolleisuuslukuja, niin sitten voitiin todeta, että se epidemia vuonna 2020 Ruotsissa oli niin vakava, että se kuolleisuus nousi sinne Suomen perustasolle. Aivan, joo, ne selvästi aiheuttaa voimakkaita mielikuvia kuitenkin sitten siinä, kun niistä uutisoidaan näin. Lyhyesti vielä, niin sä oot, Teemu, nyt vetänyt sitä tilastoryhmää, niin miten se on lähtenyt käyntiin ja minkälaisia aiheiden parissa te olette siellä työskennellyt? No joo, kiitos. Sinne valikoitiin ihmisiä, jotka oli esittäneet, että he ovat kiinnostuneet ja heillä on niin kuin ammattiin liittyvää, niin kuin tilastoihin liittyvää niin kuin kokemusta ja osaamista. Nyt me sieltä sitten ajateltiin, että otetaan semmoinen työskentelytapa, että me jaetaan pienryhmiin se meidän porukka ja jokainen pienryhmä sitten tekee omaa projektiansa, jonka he ovat valinneet. Ja teemoja voi olla esimerkiksi, että mitkä on niin kuin maskin käytöstä nähtävät tilastolliset vaikutukset joihinkin muuttujiin, mitä vaikutuksia rokotteilla on joihinkin muuttujiin, vaikkapa nyt kuolleisuuteen tai työttömyyteen esimerkiksi, tai tällaisia asioita voidaan tutkia, sosiaalisia vaikutuksia. Sitten kolmas voi olla sitten niin kuin esimerkiksi, että mitkä on se koronapassin vaikutukset ollut. Että se ei pelkästään liity tähän kuolleisuuteen se tekeminen, vaan myöskin näihin niin kuin yhteiskunnallisiin haasteisiin, mitä me tässä, niin kuin, minkä keskellä me eletään. Onhan se selkeä tilanne, että kun me pistetään ennestään toisille tuntemattomia ihmisiä yhteen ryhmään, niin se hakee se ryhmä sitä omaa niin kuin asentoansa siinä ja sitten jossain vaiheessa me saadaan semmoinen tilanne, että se pelaa hyvin yhteen ja päästään niin kuin tehokkaasti työskentelemään. Mutta tämä on vaan tätä niin kuin ihmisen psykologiaa, kuinka nämä toimii. Kyllä. Pitäisikö Matsi johdatella sitten tuohon itse aiheeseen ja jos me lähdettäisiin käymään läpi sitä? Tosiaan joo, ylikuolleisuus, se ei ole mikään uusi ilmiö, että tässä nyt vain esimerkkinä siitä, että jo 4 vuotta sitten tällainen uutinen, kuin että influenssa-aalto täytti yliopistosairaalaan ja aina välillähän näitä kuolleisuudessa on nähty ja nähdään silloin tällöin näitä piikkejä, joka tyypillisesti johtuu tosiaan näistä erilaisista infektioepidemioista. Ja se syy siihen on se tietenkin se, että tyypillisesti ne ihmiset, jotka kuolevat, ovat vanhoja, hauraita ihmisiä. Se kuolleiden keski-ikä Suomessa on yli 80 vuotta. Ja se tarkoittaa, että meillä on suuri joukko ihmisiä, jotka ovat hauraita. Aika usein käy niin, että tällainen normaali flunssa tai influenssa, joku hengitystieinfektio, vie sen vanhuksen yleiskunnon sellaiseen huonompaan suuntaan ja käynnistää sellaisen prosessin, joka johtaa kuolemaan. Et sen takia me nähdään joka vuosi sellaista vaihtelua, että talvella kuolee huomattavasti enemmän ihmisiä kuin verrattuna kesään. Et kesällä kuolee vähemmän ja talvella usein vuodenvaihteen tienoilla tai tammi-helmikuussa niin nähdään eniten kuolemia. Voi vielä muutama kuva just, että tästä missä me ollaan nyt, mitä ollaan uutisoitu, niin ollaan nähty tässä just, että vähän eri lukuja, että THL ilmoitti, että viime vuonna 2021 oli 500 kuolemaa enemmän kuin mitä odotettiin. Toisaalta on myös uutisoitu, että pelkästään tammikuussa 2022 olisi ollut myös 500 ylimääräistä kuolemaa yhdessä kuukaudessa. Tässä ihan taisi olla viime viikolla, kun Lancetissa uutisoitiin iso katsaus eri maiden ylikuolleisuudesta, niin siinä väitettiin, että Suomessa olisi kuollut yli 8000 ihmistä
tämän epidemian aikana. Ja näähän eroavat selvästi, tai tässä on suuria eroja ja se syy on varmaan siinä, että tämä ei ole niin yksiselitteistä, koska kuolleisuus vaihtelee kuukaudesta toiseen ja siinä on myös niin kuin suuria pitkiä trendejä, kun väestö ikääntyy, niin kuolleisuus luonnollisesti nousee. Joo, tässäkin Lancetin tapauksessa, missä on tämä 8000 ylikuolleisuus, niin kyseessä voi olla vaikka se, että se normaali kuolleisuuden malli ei ottanut huomioon meidän korkeaa ikärakennetta ja sen takia se kuolema näytti nyt sitten ylikuolleisuudelta, kun meillä on korkea ikärakenne täällä Suomessa. Kyllä, eli tähän niin näitä, miten ne on esitetty ja mitä siinä on otettu huomioon ja jätetty ottamatta huomioon, niin merkitsee aika paljon sitten tässä, että kuinka onko tässä olemassa jotain semmoista validoitua standardia, että no millä tavalla näitä pitäisi julkaista, kun kuitenkin jos Lancetissakin julkaistaan tämmöistä ja sitten siinä on oleellisia juttuja jätetty huomiotta, niin mistä tämä kertoo? No, meillä ei ymmärtääkseni missään ole tällaista niin kuin standardi normaalikuolleisuuden niin kuin mallia olemassa, että kun siihen vaikuttaa aina jokaisen maan niin kuin olosuhteet siellä, niin sitä ei pystytä kovin helposti tekemään niin kuin joka paikkaan sitä samaa mallia. Eli jokainen kuolleisuuden malli on yleensä tehty niin kuin siihen tiettyyn tarkoitukseen, esimerkiksi Tilastokeskuksen väestöennusteet, niin he ovat sen mallin itse tehneet siellä ja nyt Lancetin tapauksessa tutkijat varmasti teki tämän mallin itse ja näin, että sitä ei tule mistään annettuna. Jos mä saisin taas kuvan, niin voitaisiin niin katsoa ihan miltä näyttää, ihan raaka dataa, miltä näyttää nämä kuolleisuusluvut. Tässä on nyt vuodesta 2010 eteenpäin tässähän, jos mä saan sen kursorin, tässähän nähdään joka vuosi tämä vaihtelu, että vuodenvaihteen tienoilla on huippu ja sitten on tyypillisesti, tai silloin on tyypillisesti ollut vähän vajaa 1200 kuolemaa ja kesällä noin 900. Että sellaista niin kuin vaihtelua joka vuosi nähdään välillä vähän korkeammat piikit mutta sama tavallaan samanlaiset niin kuin muodot. Tässä on nyt sitten nämä viimeiset vuodet. Tässä meillä on kesä 2021 ja tässä on kesä 2020 ehkä se minun mielestä se joka tässä niin kuin pistää silmiin, jos katsoo näin 2 viimeistä vuotta, on itse asiassa nämä kesät, eli tämä, mitä mä sanoisin, tällainen baseline on tässä niin kuin nyt selvästi korkeampi, että jo vuonna 2020, mutta erityisesti 2021, niin se pohja ei olekaan siinä niin kuin 900, vaan se on 1000. Joo, näyttää, että tähän on tullut sellainen niin kuin noin 100 viikkokuoleman siivu lisää, että se on tuolla alhaalla ja se on täällä ylhäällä ja se on niin kuin joka paikassa, eli sykli jatkuu, mutta sinne on tullut sellainen tasainen noin 100 viikkokuolemaa. Joo. Ja tässä täytyy nyt ottaa huomioon, että mehän nähdään täällä näitä korkeita huippuja aikaisemminkin, mutta oleellista on se, että nämä huiput on hyvin lyhyitä ja kuolemien määräthän tulee siitä, että mikä on tämä huipun sisälle jäävä niin kuin pinta-ala, niin se on se kuolleiden määrä. Ja nyt kun täällä katsotaan, niin tämä pinta-ala on selkeästi suurempi, eli se on se, mistä tämä tulee tämä kuolemien määrä sitten kokonaisuudessa, kun se kerääntyy ajan myötä. Tässä tosiaan on huomioitava se, mikä kyllä näkyy tässä, että meillähän on sellainen hitaasti nouseva trendi jo ollut 10 vuotta, ja syyhän on pitkälti se meidän ikääntyvä väestö. Näin on jo, itsekin huomasin, että se on 2006 itse asiassa se käyrä kuolleisuudessa lähtenyt nousuun. Ja jos me verrataan sitä Ruotsiin, niin heillähän se on jatkuvasti laskeva ja osaatteko arvata minkä takia? Se on varmaan maahanmuutto. Maahanmuutto, siellä on nuorempi väestörakenne aivan selvästi, niin se näkyy tällä tavalla. Aivan, mielenkiintoista. Tuossa ei ole niin yksiselitteistä, vaikka sillä näitä piikkejä näkyykin, niin sitten että se voi olla, että se on sitten se trendi onkin sieltä taas paljon pitempään ja nyt se sitten
voi olla liittyvää siihen samaan trendiin, että siellä on sitten vähän isompi hyppy. Meillä on tuolla myöhemmin kuva, katsotaan, jos tuolla lopussa näytetään, niin voi vähän selittää tuolta lisää. Että... Joo. No se tulikin oikeastaan tässä nyt. Otetaan, joo, tämä kuva, joo. No niin, eli tässä on nyt vuoden mittaan kuolleisuus eri vuosina, niin ne on piirretty päällekkäin nämä käyrät tähän samaan kuvaan. Ja nyt kun täältä havainnoidaan, niin täällä on tämmöinen oranssilla tai keltaisella piirretty, onko tässä nyt noin 8 viikkoa. Ja tämä on 2018 vuoden influenssaepidemia, mikä oli tuossa ensimmäisessä kuvassa uutisessakin, että tämä on nyt se, mistä se uutinen kertoi. Mutta se huomioitava on tässä, että tämä päättyy, tämä korkea jakso, ja se menee tänne takaisin alas, itse asiassa hyvinkin alas täällä käyrästössä. Ja nyt sitten jos me katsotaan 2021, mikä on tämä tummansininen tässä, niin me nähdään, että tuossa kesä-heinäkuun vaihteessa tämä pompsahtaa täältä käyrien sekamelskasta tänne yläriville. Ja nyt se kertoo sitä, että tämä käyrä tässä, niin meillä on koko ajan korkeampi kuolleisuus kuin aikaisemmin. Ja sitten kun me ollaan vuoden lopussa, niin seuraava vuosi, eli tämä vuosi alkaa täällä. Ja tämä on nyt sodan ajan jälkeisten vuosien niin kaikkein korkein lukema viikkokuolleisuuden suhteen, mitä on koskaan ollut. Ja itse asiassa nyt se pitäisi sitten, niin kun tässä on absoluuttiset kuolemat, se pitäisi suhteuttaa väestön määrään, niin se on myöskin sillä tavalla mitattuna, niin se on korkeampi. Eli voidaan niin näiden perusteella keskustella tai todeta, että semmoista ylikuolleisuutta tai kuolleisuuden kasvua on nyt ollut viime vuonna. Mehän nähdään se tästä suoraan, että tämä viime kesä-heinäkuussa alkanut korkea trendi, niin ei se päätykään niin kuin se päättyi tuolla 2018 influenssaepidemiassa. Tai täällä 2020 itse asiassa, mikä on tämä koronavuosi, niin tässähän se alkoi helmi-maaliskuussa. Se on hieman koholla, mutta se putoaa itse asiassa alemmas kuin mitä monet muut vuodet. Eli tämä 2020, minkä piti olla sen periaatteessa kaikkein vaikeimman vuoden ennen rokotuksia, niin ei se näyttäydy lainkaan vaikeana tässä niin kuin käyrästössä. Aivan mielenkiintoista kyllä. Mikäs tämä voisi, minkälaisia, lähdetäänkö vielä spekuloimaan vai käydäänkö vielä mitkä voisi tässä niitä syytekijöitä mahdollisesti olla vai... No jos tuohon edelliseen vielä sen sanoo, tuohon edelliseen kuvaan, jos laitat sen vielä siihen näkyviin, niin tämä 2020 vuoden koronavuosi, niin tästä ei oikeastaan voi niin kuin nyt näin niin kuin silmämääräisesti nähdä, että se olisi mitenkään erikoinen vuosi. Että siellä on pienempi epidemia kuin mitä oli 18. Se ei koskaan käy kovin korkealla. Mutta se ensimmäinen merkittävä vuosi on sitten tämä 2021, jolloin se tuossa kesällä hyppää. Ja siihen täytyisi joku selitys löytyä, että miksi se hyppää kesällä 2021 semmoiseen tilanteeseen, mistä se ei palaa sitten enää takaisin. Kyllä. Mä voisin näyttää muutama. Joo, kiitos. Mennään kohta spekuloimaan siitä, että mistä nyt tämä voisi johtua, että varmaan lopullista vastausta siihen ei nyt tässä saada, mutta mä voisin näyttää vielä muutama kuva, jossa niin kuin näytetään tämä ylikuolleisuus, että jos taas on ne kuvat esillä, niin tässä on ihan tällainen otettu tässä kansainvälisestä palvelusta tällainen Human Mortality Database, joka myös perustuu samoihin tilastokeskuksen lukuihin kuin nämä niin muutkin kuvat. Ja tässä niin kuin tavallaan on sitten tehty tällainen vertailu tällainen baselineen ja tässä nähdään se vuosi 2021 Suomessa ja siinä nähdään, että suunnilleen keskikesällä niin lähti tämä kuolleisuus nousuun ja jatkoi loppuvuoteen saakka. Ja tässä on vielä tämä alkuvuosi 2022 ja siinähän nähdään edelleen, tai siinähän se on itse asiassa vielä enemmän, että siinä on melkein 200 ylimääräistä kuolemaa per viikko, että selvästi näkyvissä.
Nyt on sitten jännä, mihin tuo seuraavaksi tuosta lähtee kehittymään, että mennäänkö me siihen kesäsykliin, matalaan sykliin vai jäädäänkö korkealle tasolle. Niin. Sitä kannattaa seurata. Ihan vertailun vuoksi otin tässä niin kuin Ruotsin käyrä vuodesta 2021. Ja mielenkiintoista kyllä, niin samankaltaista ylikuolleisuutta ei nähdä siellä. Siinä oli ihan alkuvuonna oli sellainen piikki, mutta sen jälkeen kesällä oli ihan normaali tilanne. Ja tästähän näkee sen, että siellähän oli tällainen tosi korkea huippu keväällä 2020, joka meni sekin just ehkä kesti pari kuukautta ja sitten palattiin sinne perustasolle ja sen jälkeen tuli loppuvuonna vielä toinen piikki, mutta sen jälkeen mentiin niin kuin normaali lukemissa. Et selvästi niin kuin erilainen käyrä kuin Suomessa. Joo, heillähän oli erilainen strategia, eli he ei rajoittanut ihmisten kokoontumisia ja liikkumista samalla tavalla, eli se sai vapaasti tuolla sitten levitä. Joo. Tähän väliin mä voisin kysyä tällä yksi jäsen kysynyt, että näkeekö noita kaavoja ja millä ne on laskettu ja pääseekö niitä vertaamaan ja siihen täydentävänä kysymyksenä sitten näitä datalähteistä, että minkälaisia periaatteita, onko siihen, millä periaatteella valitaan nämä datalähteet ja ylipäätänsä kun lähdetään? Tämä on erittäin hyvä ja oikeastaan kaiken niin kuin tilastotekemisen perusta, että datalähteeseen tulee aina luottaa. Eli ennen kuin olet validoinut sen datalähteen, että se on luotettava, niin ei kannata ruveta sitä tilastoakaan juuri tekemään. Ja nyt mitä tuossa esimerkiksi äsken näytettiin, missä oli käyrät päällekkäin, niin se on ihan tilastokeskuksen datapalvelusta haettua dataa, sen saa kuka tahansa sieltä haettua. Siinä ei minkäänlaista laskentaa ole tehty, vaan se dataparvi, mikä sieltä tulee, niin on Excelissä taulukkona ja sieltä vaan graafi ja se on siinä. Eli se on aika sanotaanko, siis se on todella suoraviivasta ja sitä ei ole mitenkään manipuloitu. Pystyykö siitä, jos tuossa oli jossakin vuodenvaihteen aikana oli muistaakseni tämmöistä tilastojen korjailua tai muokkailua, niin millä tavalla näitä pystyy sitten tai miten tämä pystyy tilastokeskuksessa esimerkiksi validoimaan se, että miten siihen voidaan luottaa sitten? No, tämä onkin hyvä kysymys nimenomaan sitä kautta, että mitä yksinkertaisempi se data on, mitä tutkit, sen parempi. Eli nythän me puhutaan kokonaiskuolleisuudesta ja se on helppo määritellä, mitä kuollut tarkoittaa. Eli siitä ei ole kovin montaa määritelmää. Toisin kuin esimerkiksi koronakuollut voi olla koronatautiin kuollut tai koronainfektion kanssa kuollut tai jotain muuta. Mutta silloin kun tehdään kokonaiskuolleisuusanalyysiä, niin se on todella luotettavaa se data, koska meiltä ei jää dataa saamatta siitä ja kaikki rekisteröidään, ketä Suomessakin kuolee. No nyt sitten mitä on nämä korjaukset, mitä nyt on THL:kin tekemässä ja tehnyt, niin näihin koronakuolemien lukuihin, niin hehän ovat itse sen sanoneet, että se tilastointitapa, millä se luku luotiin, niin otettiin 2 tilastoa. Toinen oli koronatestitilasto niistä, jotka oli 30 päivän aikana saaneet positiivisen testin. Ja toinen oli yleinen kuolintilasto. Ja jos se sama henkilö löytyi molemmista, niin hän oli sitten koronakuollut. Mutta todellisuudessa hän on kuollut koronainfektion kanssa ja todellinen kuolinsyy voi olla vaikka auto-onnettomuus. Eli niissä luvuissa oli niin kuin ilmaa aika paljonkin ja niitä he nyt korjaavat, että otetaankin se todellinen kuolinsyy siihen mukaan. Aivan. Mutta se on hitaampi tapa, koska nehän tulee aikamoisella viiveellä ne kuolinsyyt. Kyllä, joo. Ja enkä tällaisena tilastoihmisenä niin ihan hirveästi voi sitä tuomita sitä THL:n tapaa, koska se nyt oli ehkä se paras mahdollinen, mitä nopeasti pystyttiin esittämään. Mutta ehkä se meidän media sitten käänsi sen sellaiseksi, että se on että sitä ei selitetty, että ei tämä oikeastaan olekaan absoluuttiset koronataudin vuoksi kuolleet ihmiset. Aivan. Ja tuossa oli tähän liittyy vielä, että kun näitä ylikuolleisuuksista oli eri lukuja, niin noita kaavoja, millä on laskettu, niin näähän voitaisiin tietysti laittaa myöhemmin saataville, että jokainen, joka haluaa niitä ja sitten haluaisi tutkia niitä ja tehdä itse vielä validointeja, niin
siihen voitaisiin antaa mahdollisuus. Ja sitten ylipäätänsäkin niin mielellään otetaan palautteita ja jos on muita kaavoja tai näkökulmia ja laskelmia tai havaintoja, niin mielellään otetaan tähän mukaan niitä sitten. Joo, kyllä me siihen meidän tilastopienryhmään, niin kyllä siihenkin niin kuin tervetuloa vaan, jos kiinnostaa. Niin. Kyllä. Jatketaanko eteenpäin tuosta? Jatketaan eteenpäin. Tässä on tosiaan vähän sama asia esitetty, että siinä oranssilla on se keskiarvo vuodesta 2010 19 ja siinä on sitten 2020 ja 2021 sitten päällekkäin ja siinähän taas niin kuin nähdään, että varsinkin siinä kun kesä 2021 jälkeen niin siinä on syntynyt merkittävä gäppi. Jo ennen sitä oli pieni gäppi, mutta tosiaan siinä oli meidän täytyy muistaa se pitkä trendi, se ikääntyminen selittää varmaan aika suurin osan siitä gäpistä. Mutta se ei selitä sitä viime syksyn gäppiä. Joo, ja oliko tuossa nyt, että on 18-19 toi alempi? Eli se on vuodenkäyrä, siinä taitaa olla kirjoitusvirhe. 10-19. 10-19. Joo, tässä on 2 vuotta. Tässähän on vasemmalla 20 ja oikealla 21. Joo. Ja tämä on periaatteessa sama käyrä kahdesti. Joo, okei. No niin, joo. Se oranssi on sama käyrä kahdesti, jos zoomaat, niin se on identtinen siinä. Mutta vaan vertailun vuoksi. Mutta sitten tietenkin se seuraava kysymys, mikä tietenkin kaikille herää, no mistä tämä johtuu? Että kuitenkin siinä on merkittävä löydös, että kuolee melkein niin kuin 100 ihmistä enemmän viikossa kuin aikaisempina vuosina, niin jostainhan se täytyy johtua. Ja tietenkin se suuri muutos, mikä on tapahtunut, on se niin kuin koronaepidemia ja tietenkin siihen liittyvät yhteiskunnalliset muutokset ja ainakin itse tai minulle tulee mieleen muutama syy, jonka joka voisi olla syynä tähän, että tietenkin ensimmäinen on se koronainfektio, koronatauti jo sinänsä, että jos se niin kuin korona aiheuttaa näitä ylimääräisiä kuolemia, että voisiko se selittää sen. Toinen mikä ainakin minulle tulee mieleen, on itse asiassa muut infektiotaudit, koska meidän täytyy muistaa, että vuonna 2020 ja alkuvuonna 2021, niin silloin oli aika tiukat rajoitukset päällä ja ihmiset ovat varovaisia ja harrastettiin tätä etäisyyttä, otettiin etäisyyttä ja minimoitiin riskejä ja muuta. Ja sitten kuitenkin sitten syksyllä tai kesällä 2020 niin sitten höllennettiin ja rentouduttiin. Ja itse muistan kyllä, että viime syksyllä oli ainakin minun ymmärtääkseni aika paljon erilaisia niin kuin hengitystieinfektioita liikkeellä. Oli paljon flunssia, kun niitä oli ollut tosi vähän niin kuin edellisenä vuonna. Niin se voi olla, että vähän tällainen, niin kuin, että patoutunut tilanne, että ehkä ei ollut näitä hauraimpia. Nämä hauraimmat vanhukset eivät ole kuolleet, koska ei ollut influenssa esimerkiksi. Ja ehkä se väestön immuniteetti oli päässyt vähän niin kuin yleinen immuniteetti vähän heikentymään. Et se nyt on yksi asia, mikä tulee mieleen. Me ei voida niin kuin näillä käyrillä niin kuin mitenkään todistaa sitä tai poissulkea sitä, mutta se on nyt yksi selitys, mikä niin kuin kannattaa pitää mielessä. Sitten se niin kuin kolmas on tietenkin se, nämä niin kuin rajoitukset, etäkoulu ja etätyö ja se niin kuin lockdownit ynnä muuta, että olisiko se sitten heikentänyt ihmisten terveydentilaa ja myös tämä hoitovelka, kun selvästi oli vähemmän lääkärikäyntejä ja ihmiset ei välttämättä uskaltanut mennä sairaalaan tai terveyskeskukseen, niin se on yksi mahdollisuus, että esimerkiksi syöpädiagnoosit viivästyivät
ja että ihmisten yleinen terveydentila heikkeni, jos me tiedetään, että esimerkiksi ylipaino on lisääntynyt ynnä muuta. Mutta tässä tapauksessa, koska se niin rajummat rajoitustoimenpiteethän oli keväällä 2020 ja se kuolleisuus lähti nousuun kunnolla kesällä 2021, niin se tarkoittaisi, että nämä haittavaikutukset tulisi noin vuoden viiveellä. Mutta ei se mahdotonta ole. Kyllä se, niin kuin voi ajatella näin, että nämä tulee hitaasti, nämä liian myöhään diagnosoidut syövät ja ylipainoon liittyvät ja ehkä muutenkin niin kuin ihmisen hyvinvointiin liittyvät haitat, niin ne tulevat tietyllä viiveellä. Ja sitten se neljäs on tietenkin nämä rokotteet, joka täytyy ottaa huomioon, että tässähän on annettu melkein 10 miljoonaa rokoteannosta, että täytyy sitten katsoa, että miettiä, että voisiko se niihin jotenkin liittyä. Näin. Ja mulla on siihen muutama kuva, joka voisi, tai näihin aiheisiin muutama kuva, joka voisi näyttää. Ja sekin on ihan tällaista raakadataa, joka on vaan tasoitettu tällaisella liukuvalla keskiarvolla. Joo, tuosta nyt kun mennään spekuloitaan, käynnistetään se keskustelu siitä, että no mikä tämä syy-seuraussuhteet voisi olla, niin kuinka tarkkaan näitä ylipäätänsäkin selvitetään jälkeenpäin ja millä tavoilla sitä lähdetään, kuinka paljon siihen tyypillisesti laitetaan resursseja, että se nyt se syy selvitetään vaan on. Tietenkin kaikki, jotka Suomessa kuolee, niin niistä tehdään kuolintodistus, johon pitää merkata kuolinsyy. Ja hoitava lääkärihän sen tekee, mutta se tilastointi on siinä aika hidas, että yleensä vasta seuraavana vuonna, joskus syksyllä, niin julkaistaan ne kuolinsyytilastot. Että siinä on useampi syy, niin kuin ehkä yksi tärkeä syy on, että ne yleensä tehdään viiveellä ne kuolintodistukset ja tilastointi kestää aikaa ja muuta, että toivottavasti ollaan sitten jossain vaiheessa viisaampia, että toivottavasti se nyt tehdään niin kuin ennen syksyä, että varmaan ne tiedot alkaa olla kasassa, mutta niiden analysointiin varmaan sitten menee aikaa. Ja yksi tämmöinen mielenkiintoinen niin kuin tilasto, mitä voisi tutkia, mitä en ole itse nyt kauheasti vielä tutkinut, niin meillähän myöskin tilastoidaan niin kuin rokotteiden haittavaikutuksia, että onko se tilasto muuttunut aikaisemmista vuosista radikaalisti, niin sekin on mielenkiintoista tutkittavaa. Joo. Mä voin sitten näyttää vähän näitä erilaisia käyriä, missä on nämä tässä on kokonaiskuolleisuus sinisenä ja sitten oranssilla se kokonaiskuolleisuus, mistä on vähennetty nämä niin koronakuolemat, eli nämä, jotka ovat kuukauden sisällä positiivisessa testissä kuollut. Ja siinähän niin kuin nähdään se, että se erotus näiden käyrien välillä on suhteellisen pieni. Olihan siinä 2020 siinä, missä on se huippu, niin siinä on ja jonkin verran siinä huipussa. Noissa talven huipuissa niin kuin nähdään, että silloin niitä on ollut, mutta esimerkiksi tätä kesä 2021, että tämä pohja on näin korkealla, se ei millään tavalla selity niillä niin kuin tilastoidulla koronakuolemilla. Se on tuolta näyttää niin kuin melkein 100 nousseen aikaisemmasta aallonpohjasta. Ja silloin oli sellainen rauhallinen vaihe, että siinä oli vain muutama koronakuolema viikossa siinä vaiheessa. Joo. Se ei niin kuin ainakaan niillä suoraan niin kuin selity, vaikka pieni kontribuutio, niistähän tulee kieltämättä, mutta ne kontribuutiot ei tule näihin niin kuin tavallaan perustasoon, vaan se tulee niihin huippuihin, koska korona nyt noudattaa ihan sitä samaa kausivaihtelua kuin ne infektiotaudit yleensä, että huiput selvästi niin kuin nähdään talvella. Mutta sitten jos tässä niin kuin kuvassa on sitten nämä niin kuin koronatapaukset, eli testipositiiviset tapaukset, ja tässä on niin kuin tällaiset 10 viikon liukuva keskiarvo, tässähän nähdään tämä niin kuin kausivaihtelu, että se pohja nähdään silloin kesällä,
tässähän meillä on se ensimmäinen tautihuippu tässä 2020. Tämä oli todennäköisesti paljon korkeampi, koska testejä ei ollut saatavilla. Että se oli todennäköisesti tätä tasoa sekin. Sitten se seuraava huippu, tämä on se alfa-huippu maaliskuussa 2021. Tässähän niin kuin nähdään kyllä, että samaa niin kuin, nehän seuraavat toisiaan, mutta en mä niin kuin sanoisin, että mä voisin niin kuin tätä niin kuin selittää, tätä ylikuolleisuutta niin kuin näillä tartunnoilla. Tässä esimerkiksi se kuolleisuushuippu tulee kuukausi ennen sitä niin kuin tartuntahuippua ja loogisesti se pitää olla toisinpäin, jos se niin kuin selittyisi sillä. Mutta se, niin kuin, tässä niin kuin voidaan todeta, että se noudattaa samaa niin kuin käyttäytymistä. Siinä missä nähdään kyllä, niin kuin täytyy sanoa, että nähdään mielenkiintoinen ja korrelaatio on sitten nämä koronakuolemat ja kokonaiskuolemat. Tämä on mielenkiintoinen kuva, koska siinähän niin kuin ne noudattaa hyvin pitkälti sitä niin kuin samaa muotoa siinä, että ne samat viikot, niin kuin sama viikko melkein tässä kesällä 2021 on se pohja. Okei, tässä se kuolemat tulee noin kuukausi, koronakuolemien huippu tulee noin kuukausi ennen kokonaiskuolemien huippua, että kyllä tässä niin kuin on korrelaatiota, että ja tässä tietenkin herää se kysymys, onko tämä nyt vain se, että korona noudattaa sitä samaa käyrää kuin infektiot yleensä, vai onko mahdollista, että olisi merkittävästi tällaista niin kuin piilokoronaa, joka ei jää testeissä kiinni, joka tappaa ihmisiä ilman, että tiedetään, että se on korona. Ja sitten tässä on sekin myös, että kun tämä koronakuolleisuus nyt sitten on näiden kahden tilaston summa, Joo. Niin siellä pohjalla on se kokonaiskuolleisuustilasto. Jos se on suurempi, niin silloin automaattisesti, kun testejä tehdään paljon, niin silloin se niin sanottu koronakuolleisuuskin on suurempi. Mutta taas sillä niin kuin ei taas selitetä sitä esimerkiksi se että se viime kesällä on niin kuin se perustaso, tai oltiin niin kuin, silloin oli 100 kuolemaa viikossa enemmän kuin mitä olisi niin kuin odotettu. Niin, koska silloin oli tosi vähän koronakuolemia. Eli niin kuin periaatteessa se noudattaa sitä tyypillistä kuolleisuuden kehitystä, kokonaiskuolleisuuden kehitystä ja ikään kuin korreloi, mutta se ei sitten selitä suoraan sitä korkeampaa kuolleisuutta. Niin, siihen on nyt tullut sellainen stabiili, ajankohdasta riippumaton noin 100 viikkokuoleman lisäys, millä ei ole mitään sykliä. Se on syklin alavaiheessa, sinne lisätään 100 ja syklin ylävaiheessa sinne lisätään taas se 100, eli se on niin kuin semmoinen kerros, mikä sinne niin kuin nostaa sitä koko käyrää ylöspäin. Jostakinhan se nyt sitten johtuu, että minkä takia meillä on tietyllä tavalla 100 kuolemaa enemmän, riippumatta, että mitä ajanjaksoa tarkastellaan niin joka viikko. Oliko sulla vielä? No mä ajattelin vielä näyttää sitten nämä niin kuin, rokotukset ja se yhteys niihin. Ja tässä on nyt päällekkäin sitten tämä viime vuonna 2021 se kokonaiskuolleisuus ja rokoteannosten määrä. Ja siinähän nyt tietenkin, jos nopeasti katsoo, niin siinä, jos on korrelaatiota, niin se on negatiivinen. Että kesällä annettiin paljon ja silloin oli kuolemiakin enemmän, niin tietenkin jos näin katsoo, niin ei ole korrelaatiota. Sitten jos otetaan huomioon se niin kuin viimeisen 10 vuoden niin kuin keskiarvo. Ja se 10 tulee, viikon, joo. Niin se on 10 viikon liukuva keskiarvo niin kuin vuodesta 2010-19, että siellä on vähän tällainen niin kuin baseline siinä olemassa. Ja taas katsotaan tätä gappia, joka tässä kesällä alkoi kehittyä ja kesän jälkeen on ollut sitten tämä
runsaan niin kuin sadan niin kuin kuoleman niin kuin lisäys siihen perustasoon nähden. No se tuli rokotuksethan aloitettiin alkuvuonna ja kevään aikana niin kuin tehtiin ja eniten rokotettiin kesällä ja silloinkin nämä niin kuin kuolemat lähti nousuun. Mä sanoisin tästä käyrästä, että eihän tässä nyt, jos olisi sellainen suora haittavaikutus, joka tulisi suoraan niin kuin rokotteista, että muutaman päivän sisällä tai lyhyessä ajassa niin kuin aiheuttaisi kuolemia, niin tämä niin kuin, nämä käyrät ei tue sitä. Että sitten voi tietenkin spekuloida, että onhan se mahdollista, että jos olisi se jotain rokotteisiin niin kuin liittyviä kuolemia, joka tulisi viiveellä, esimerkiksi 3 kuukauden viiveellä, niin sitten se voisi selittää sen. Tässä huomataan niin kuin se tilaston tulkinnan niin kuin hankaluus, että meillä nyt sattui nämä niin kuin rokoteannosten jakamiset tuohon kesään, mikä on sitä matalimman kuolleisuuden aikaa, niin tästähän voisi periaatteessa tulkita sen niin kuin verrataan tuohon aikaisempaan kuolleisuuteen, että nuo rokoteannokset kesällä olisivat nostaneet tuon 2021 kuolleisuuden hieman korkeammalle, mitä se on niin kuin aikaisempien 10 vuoden aikana ollut. Niin. Eli sen voisi tästä suoraan kyllä tulkita näinkin. Se voisi, että muuten oltaisiin tuolla alemmalla myöskin tuon vaaleamman keltaisen käyrän kanssa. Se on kieltämättä yksi mahdollisuus, mutta ehkä kuitenkin meidän täytyy muistaa, että tässä on niin kuin väestötason dataa ja me emme pysty nyt näiden perusteella niin kuin sanomaan, että liittyykö nämä kuolemat sitten rokotteisiin vai koronainfektioihin vai johonkin muuhun. Me voidaan niin kuin näyttää tällaiset niin kuin korrelaatiot, mihin ne niin kuin tällainen ajallisesti liittyvät, että sit jos haluaa niin kuin selvittää tarkemmin, niin esimerkiksi jos haluaa selvittää, että voisiko ne liittyä rokotteisiin, niin sit pitää tehdä tutkimus, missä verrataan sitten niitä rokotettuja rokottamattomiin ja vertailee niiden kuolleisuutta. Kyllä. Ja sitä ei pystytä niin kuin siitä meillä ei ole dataa suoraan tilastokeskuksen palvelussa, eli se täytyisi erillisillä tietopyynnöillä sitten hoitaa, joka sitten on tietysti vähän mutkikkaampi prosessi, mutta ehkä teoriassa kuitenkin mahdollista. Niin, tai se varmaan vaatii, että se on aika, varmaan tullaan tekemään, kyllä mä oletan, että THL tulee tekemään sen, mutta se on vähän niin kuin mittavampi projekti sitten kaivaa ne niin kuin tiedot esille ja yhdistää, niin se ei ole ihan noin vaan. Ja toisaalta meillä ei välttämättä nyt ole sellaista dataa edes olemassa, eli mehän myöskin julkisuudessa oli puhuttu sitä, että mitä se tarkoittaa, että on rokotettu, niin siinä oli se 7 päivän tai 21 päivän aika rokotuksen jälkeen, jonka jälkeen sen rokotetun statuksen sai. Ja jos se haitta on sinä aikana ilmaantunut, niin silloinhan se ei ole rokotehaitta. Ja tässä pitää ymmärtää sitten myöskin ne käytännöt siellä pohjalla, kyllä, minkä perusteella sitten taas tilastot luodaan. Se data pitää ymmärtää, kuinka se on määritelty, niin kuin siitä voi luotettavaa tilastoa tehdä. Että me voidaan tässä spekuloida, mutta voidaan ehkä todeta se, että kyllä ylikuolleisuutta on ollut. Sitä on. Ja olisi niin kieltämättä syytä niin kuin selvittää tarkemmin, että mistä johtuu. Ja erilaisia niin kuin teorioita on ja on ehkä enemmän vielä kuin mitä me ollaan tässä esitelty, mutta kieltämättä se olisi hyvä. Varmaan kaikki toivoo, että saataisiin joku vastaus tähän. Ja sitä nyt vielä voisi niin kuin korostaa, että vaikka se 100 kuolemaa viikossa kuulostaa kohtuullisen vähältä, niin nämä kuolleisuustilastot on erittäin stabiileja ja niissä ei juurikaan muutoksia tapahdu niin kuin vuosien välillä, kun katsotaan nyt vaikka 50 vuoden säteellä. Mutta nyt on tapahtunut ja tämmöistä muutosta ei ole sen historian aikana, mitä sieltä datasta löytyy, niin ikinä tapahtunut, että yhtäkkiä tulee se 100 ylimääräistä. Me ei siinä käyrässä sitä ikinä nähdä aikaisemmin. Niin, eli nyt olisi syytä niin kuin tässä vaiheessa reagoida siihen ja olla hyvin tarkkana, että jos se lähtisi sitten, niin kuin jos toistuu joku käytäntö, mikä sitten aiheuttaisi tai selittäisi sitä, että se voitaisiin sitten katkaista
Kyllä, huomioida ennen kuin se lähtee kumuloitumaan enemmän. No siinä pitää niin kuin ensin tietenkin niin kuin selvittää, että ketkä kuolee, niin kuin, mitkä ovat ne ylimääräiset kuolemat, onko se minkä ikäiset ja minkälainen profiili on, ketkä on ne, joka kuolee enemmän kuin aikaisemmin. Jos se vaikka nyt tulee, sanotaan, keski-ikäisien keskuuteen se ylikuolleisuus, niin se on huomattavasti niin kuin dramaattisempi, koska sellaistahan ei pitäisi tapahtua. Silloin puhutaan aika vakavasta asiasta. Silloin menetetään paljon enemmän elinvuosia. Kyllä, ja silloin perusterveet tietyllä tavalla on jollain tavalla jostain syystä riskissä, ja sellaista ei pitäisi tietysti tapahtua. Mutta tosiaan nyt meillä on ilmiö päällä, mitä ei ole aikaisemmin siitä meidän tilastoidusta historiasta aikaisemmin löydetty. Joo, täällä on tullut joitakin kysymyksiä sitten, että oletteko lähestynyt mediaa näillä löydöksillä, ja jos ette vielä ole, niin aiotteko? Ja onko yhtään tutkimusta tekeillä liittyen rokottamiseen kautta kuolemia, jos niin minkä tahon toimesta? Siis me ei tilastoryhmässä tehdä mediatyötä sinänsä, me tehdään tilastoja ja sitten katsotaan, että mitä yhdistys haluaa sillä tilastolla tehdä. Niin toistaiseksi ei taida olla näistä tilastolöydöksistä ei olla lähestytty mediaa, mutta koska se työ on kuitenkin vielä merkittävästi kesken ja odotetaan sitten taas sitä dataa, mikä sieltä tulee, niin voidaan tehdä laadukas analyysi. Sanotaan näin, että tämä oli nyt tällainen alustava esitys, vaan ihan tällainen, tämä ei ollut mitään hirveän pureskeltua ja mallinnettua dataa, että tämä on ihan suoraan otettu noista julkisista tietokannoista ja on työn alla sitten tehdä sitten ehkä kirjoittaa tästä sitten jonkinlaisen julkaisun, mutta se on työn alla vielä. Mutta työ on alkanut, että olemme sitä tekemässä ja siihenhän me pyrimme, että meillä sitten on julkaistavaakin, koska emme tätä itseämme varten nyt vaan tee. Kyllä, ja se on hyvä kuitenkin hyvissä ajoin käynnistää se keskustelu ja tämä kuitenkin merkittävä aihe, niin siihen pääsee laajempi ihmisjoukko orientoitumaan siihen ja kärryille, että mitä näistä voisi tarkoittaa. Siinä on omat haasteensa siinä niin kuin mediatyössä myöskin, eli pitää miettiä, missä ylipäätään halutaan enemmän julkaista. Että voi olla myöskin poliittisten vaikuttajien keskelle saada sinne sitä tietoa levitettyä, mutta nämä pitää tarkkaan valita, koska helposti ajaudutaan sitten semmoiseen, niin kuin, voidaan vaikeisiinkin tilanteisiin ajautua näissä, kun tämä ei ole ihan neutraalia nyt kaikissa suhteissa tämä meidänkään tiedon välitys, niin kuin me olemme kuitenkin se huomioitu, pakkohan se nyt tähän sanoa. Tuli noita kysymyksiä tuosta iästä tai muista ominaisuuksista, että kuinka julkisia ne on ja miten ne on saatavilla, kaikkien saatavilla. Että nämä datat. Niin dataa, ja sitten jos mennään tarkemmin siihen ikään ja muuhun profiiliin ja näihin, niin missä vaiheessa menee se raja, että pitää hakea tietopyynnöllä ja mitkä on saatavilla noissa? No aika hyvin meillä on saatavilla Suomessa ja ihan on kyllä muissakin maissa, olen tutkinut muitakin maita. No me esimerkiksi kuolleisuusdata niin löytyy ikäryhmittäin ihan julkisesti, eli minkä ikäisenä henkilö on kuollut, niin siitä on ihan kyllä hyvät taulukot olemassa. Eli. Kyllä, että siellä niiden kimppuu vaan, jos haluaa syvemmin alkaa jo itse perehtymään, niin dataa on hyvin saatavilla. Jos lyhyt yhteenveto tästä, niin mitä voidaan, se tulikin varmaan jo sanottua, mutta kiteytettyä. Joo, se tuli, että meillä on täällä merkittävä ja kieltämättä huolestuttava ilmiö niin kuin näkevissä ja siihen syy on toistaiseksi epäselvä, mutta se ilmiö ei nyt ole kovin tai se, että se on olemassa se ilmiö, niin se nyt näyttää aika selkeältä. Joo. Ja oikeastaan näihin uutisointeihin, joita nyt kovastikin tässä nyt tulee ja varmasti tulee jatkossakin, niin kun siellä esitetään tilastoja, niin kiinnitetään aina huomiota, että mikä on se datalähde ja kuka sen tilaston on tehnyt ja mitenkä se on niin kuin valittu ne muuttujat, mitä siellä on. Eli tilastoilla pystytään kyllä niin kuin kikkailemaan aika helpostikin, mutta mitä yksinkertaisempi tilasto,
sen todennäköisemmin se on oikein. Eli jos puhutaan vaikkapa pelkästään kokonaiskuolleisuudesta, eikä esimerkiksi koronakuolleisuudesta, niin se kokonaiskuolleisuus on todennäköisemmin oikein kuin se koronakuolleisuus. Niin pitäydytään yksinkertaisissa tilastoissa ja eikä kikkailla, niin silloin asia tulee paremmin selväksi. Eli jos jotain pitäisi muistaa, niin kun uutisoidaan jotakin tilastoihin perustuen, niin sitten suhtautua siihen kriittisesti ja tarkastaa, että millä tavalla ja metodeilla ja mistä lähteistä ja muista ennen kuin lähtee sitten itse sitä. Sanoisin suoraan, että jos puhutaan ylikuolleisuudesta tai jos puhutaan koronakuolleisuudesta, niin se herättää mulla heti hälytyskellot soimaan. Mutta jos puhutaan, että kokonaiskuolleisuus on noussut, niin silloin se on todennäköisesti aika oikein. Kiitoksia. Siinä oli tämän illan aihe, että voitaisiin paketoida tästä. Ja seuraavaksi sitten, mitä on tulossa, niin meillä tosiaan tarkoitus sitten joka kuukausi pidetään näiden työryhmien tuotoksista ja aiheista, mitä pystytään ajankohtaisia aiheita nostamaan asiantuntijatyöryhmien kautta tapetille, niin pidetään kuukausittain näitä live-striimejä ja sitten seuraava, mikä on nyt myöskin työalla, on tämmöinen live-seminaari, mikä on tarkoitus tuossa jäsenille järjestää toukokuun loppupuolella nyt alustavasti ja siihen on pieni työryhmä nyt aloittanut työskentelemään, että tästä kun siihen liittyvät yksityiskohdat varmistuu, niin sitten laitetaan siitä tiedotetta tulemaan. Ja se on ihan oikeasti live sitten. Kyllä se, eli paikan päällä ja fyysisesti tavataan, että pyritään viemään siihen suuntaan, että on sekä että on helposti voidaan julkaista ja sitten myöskin, että saadaan sitä sosiaalista kanssakäymistä ja sitoutumista ja nähdään ihmisiä, niin se tuo kuitenkin oma tärkeä ulottuvuuden siihen yhdistyksen toimintaan, niin nähdään, että se on hyvä lähteä niitä järjestämään myöskin. Eli summa summarum, niin meillä on jo useita työryhmiä, on lääkärityöryhmää, sieltä on tulossa uutta julkaisua ja sitten on juristiryhmää, ollaan tekemässä lausuntoja nyt näihin antamassa omia lausuntoja näihin lausuntopyyntöihin ja liittyen koronapassiin ja kolme lausuntoa sinne taisi olla menossa nyt. Ja se on se niin kuin EU-tason niin kuin koronapassin niin kuin jatkaminen ja sitten on tämä niin kuin työelämän koronapassi, joka ei ole koronapassi, mutta vastaava järjestelmä. Ja sitten on vielä tämä, niin kuin, tehdään tähän niin kuin digi-ID liittyen. Niin. Joo. Siinä lyhyesti kevään tulevaa ohjelmaa. Niin kiitoksia kaikille osallistujille ja Matsille ja Teemulle ja myöskin Harrille siellä tekniikan päässä. Niin kiitoksia ja jatketaan tästä eteenpäin. Kiitos ja hyvää illan jatkoa. Kiitos. Kiitoksia.